Mä oon Heikki Ketolaari. Mä toivoisin tietysti, että tässä puheenvuoroja käyttäisi myös muut kuin miehet, mutta koska nyt näin on, niin ajattelin kuitenkin muutaman sanan sanoa. Siis niin oli Li Andersson alussa, mutta ei nyt yksi nainen voi riittää tässä puheenvuoron käyttäjäksi. Minusta Li piti oikein hyvän puheenvuoron. Ja käsittämätön on se sana, millä minäkin kuvaisin tätä tilannetta, joka nyt on. Minusta on käsittämätöntä, miten voi tällä tavalla meidänkin omat ministerit Suomessa demokratiaa halventaa. Kreikkalaisilla on kaikki oikeus pitää kansanäänestys, mutta siitä huolimatta euroryhmä päätti painostaa Kreikkaa. Käytännössä nyt pankit on viikon suljettu koko maassa. Minusta se on erittäin halpamaista demokratian halveksumista, enkä voi ymmärtää, miten tällaista politiikkaa voidaan ylipäänsä tehdä ja miten meillä vaaleissa valitut edustajat eivät demokratiaa kunnioita. Toisaalta ajattelen niin, että heidän jo vaalien jälkeen pettämänsä lupaukset olivat kyllä osoitus siitä, mistä oikeastaan on kysymys, mutta ihmettelen silti, miten he voivat näin perusteellisesti lamata koko demokratian. Toinen pointti, minkä itse ajattelin, että on tärkeää sanoa, on se, että se mitä Kreikka on nyt saanut aikaiseksi, minkälainen tulos on saatu neuvotteluissa ja mistä nyt äänestetään, niin siinä ei ole kysymys pelkästään Kreikan hallituksesta, vaan mä ajattelen, että tämän kaltaiset porukat, jotka täällä kokoontuu, vaikuttaa enemmän kuin mitä ensiksi tulisi ajatelleeksikaan siihen, minkälainen on se neuvotteluasetelma, missä Syriza näistä asioista kamppailee. Minusta meillä on Euroopassa, ja etenkin ajattelen Suomea, meillä on ollut liian vähän solidaarisuutta Kreikkaa kohtaan. Tämän sanon itsekriittisesti. Ajattelen, että tähän meidän täytyisi nimenomaan, kuten edellisessä puheenvuorossa todettiin, tällaista liikettä kasvattaa ja saada entistä enemmän ihmisiä vaatimaan Kreikan politiikan suunnan muuttamista, koska kyse ei ole pelkästään Kreikasta, vaan tässä on koko Euroopan politiikasta ja poliittisesta suunnasta kysymys. Kysymys on siitä, että jatketaanko leikkauksia ja jatketaanko talouskuria niin, että jopa demokratia siinä silloin lanata ja kärsii. Mun mielestä tässä kysymys täytyy asettaa, että talouskuri vai demokratia. Molempia mun mielestäni